Hei laatu elokuvien ystävät ja nyt olisi niin kuin katsottu. Nyt olisi katsottu Yle Areenasta. Ei, kun ei ollut Yle Areena, ei ollut Yle Areenasta, kun Netflixistä katoin. Nyt olisi katsottu Netflixistä kans semmonen elokuva, kun nimeni on Vendetta, jota en ole katsonut sitäkään elokuvaa, enkä myöskään edellistä elokuvaa, minkä katoin Yle Areenasta. Ja nyt on ne elokuvat katsottu ja ne on nyt pois päiväjärjestyksestä. Elikkä nyt on siis katsottu. Niin, mihin mä nyt jäinkään? Nyt on katsottu Yle Areenasta yksi elokuva, mitä en ole aikaisemmin nähnyt. Se on nyt katsottu, ja nyt katsoin äsken Netflixistä semmoisen elokuvan, kun nimeni on Vendetta, jota en ole nähnyt aikaisemmin, niin nyt katsoin senkin pois alta. Elikkä nämä kaksi elokuvaa on nyt katsottu, mistäs tämä kertoo, tämä Vendetta? Otetaan tuosta. Meni on Vendetta. Tämä nimeni on Vendetta elokuva on vuodelta 2022. Katsotaan tuo. Vihamiehet menneisyydestä tappavat ensin mafiakätyrin vaimon ja langon, joten mies pakenee tyttärensä kanssa Milanon suunnittelemaan kostoa. Yksi parhaista puolista Netflix. Leffan nimi oli Entisen tappajan tausta alkaa paljastaa, kun historian palaavat arkeen ja tappajat alkavat seurata. Kosto menee kuitenkin hieman pieleen ja siitä alkaa taas tällainen perusihmisjahti, jossa ihmisiä lahdataan ja pois tieltä sitä mukaan, kun niitä sattuu tulemaan. Siihen sivuun vielä pientä isä- ja tytärkuviota ja leffa on valmis. Elikkä siis tämä elokuvan juoni alkaa sillä, että tämän Vendettan perheen kotia tulee kaksi tämmöistä mafiaa, onko se nyt mafiaperheen tai niinku tämmöistä jehua tai miestä tulee sinne ja tappavat tämän perheen äidin ja sitten mikä tämä nyt on tämä toinen mies, mikä oli siellä perheen kotona, niin oliko se nyt tämä Vendettan tyttären isän veli kanssa siellä kotona, niin nämä murhataan ja sitten nämä isä ja tytär lähtee pakoon ja sitten yrittävät mafiaperhettä pääjehua niin kuin
Ootapas. Tämän mafiaperheen isää ensin yritetään niin kun auttaa tätä Vendettan isäntä ja tytärtä. Tai ei nyt niin kun auttaa isäntä ja tytärtä, mutta siis tämä Vendettan perheen isä yrittää niin kun sanoa tälle mafiaperheen isännälle, että sinun olisi aika syytä niin kun kertoa kaikki nämä osoitetiedot ja numerot ja pankkitilinumerot ja niin poispäin tälle Vendettan isälle. Mutta se ei kerro jostain syystä, ja sitten tämä Vendettan perheen tyttären isä lähtee sitten etsimään tätä mafiaperheen isäntää, ja sitten se löytääkin tämän mafia-isännän ja kuristaa hänet kotonaan ja siihen se juoni sitten loppuukin tai niinku niin, ja sitten tämä Vendettan isännän tyttö viedään johonkin semmoiseen, onko se tyttökoti tai mikä nyt laitos olikaan, niin, mutta tämä Vendettan tyttö vapautetaan sieltä, ja eipäs ollutkaan sillä lailla, kun se karkas sieltä laitokselta, tai mikä tyttökoti olikaan, niin se karkas sieltä, ja se löysi tämän yhden miehen, mikä tämä nyt tuli, tämä mies nimeltään, niin, joka lähti sitten auttamaan sitä tyttöä, Vendettan perheen tyttöä, ja antoi sille käyntikortin, ja että jos sinä kaipaat jotain apua tai jelppiä jossakin, niin soita minulle päin. Tai siis, että se tyttö niinku soittaisi tälle miehelle, joka antoi sen käyntikortin sille tytölle. Mutta ei sitten tyttö ei sitten lähtenyt soittaa, vaan hän meni sitten tämän miehen kotia, ja hän löysi tämän miehen jollain tavoin ja tappoi sitten tämmöisellä linkkuveitsipuukolla tämän miehen, ja sitten se taisi muistaakseni loppua siihen sitten se elokuva, joo. Joo, siihen se loppukin sitten se elokuva, ja joo, niin olikin, joo. Ja mitäs sitten seuraavaksi? No, nyt pitäisi sitten jostain saada katsottua tämä Love-elokuva, joka yksi elokuvien kriitikko, suomalainen elokuvien kriitikko, tai siis suomalainen elokuvien kriitikkomies on tehnyt tästä elokuvasta videon, ja muistaakseni kertoi siinä videossa, että tämä on kuulemma tosi hyvä tämä elokuva. Muistanko mä oikein, että oliko se hyvä vai ei. Ihan ok leffa se taisi olla, joo, mutta ei mitenkään niin hurraa elokuva oli ollut siis. Joo, tämmösiä
Niin, no se Love-elokuva pitäisi kans nähdä, ja sitten on muitakin joitakin semmoisia elokuvia, mitä minä en ole nähnyt ollenkaan, niin ne pitäisi nähdä ja katsoa. Mitäs niitä elokuvia muita nyt oli semmoisia, mitä mä en ole nähnyt vielä? No, yksi on tää Love-elokuva, mitä en ole... Tai jos olen nähnyt tämän Love-elokuvan, niin en muista enää siitä mitään. Muistan niin kuin siis siitä elokuvasta, jos olen nähnyt joskus tämän, niin en muista enää siitä mitä, mutta joo. Ja sitten oli joitain semmosia elokuvia, mitä näytettiin tuolla Night Visions elokuvafestivaaleilla pari viikkoa sitten, niin ne pitäisi nähdä, ja mikä se oli se yksi Love Lies, joku Bleeding, se taisi olla yksi elokuva, mikä pitäisi nähdä, ja sitten oli tää, mikä se oli se Pierce Brosnanin elokuva oli kans siellä näytettiin, se elokuva pitäisi nähdä, ja mut tämmöstä, joo. Käyköhän tilaamassa minun YouTube-kanava, jos ette ole vielä tilannut sitä, niin käyköhän tilaamassa se. Elokuvia sekä totuuksia eri movies on minun tämänhetkinen kanavan nimi, name. Ja siitä kellon kohdalta painatte ne kaikki ne, niin saatte tiedon sitten milloinka on tulossa taas seuraavaa videota kilahtaa tonne tupeen ja silleen ja tuota mitäs muuta. Ihan kun mulla olisi ollut jotain vielä tärkeämpääkin tässä mielessä, mutta ei nyt aio tulla mieleen, mutta niin joo. No, nyt lyö tyhjää kyllä vähän. No joo. Siinä on vähän elokuvia kirjahyllyssä. Mut joo, tämmöstä nyt tällä kertaa taas, että... Käykähän minun siellä YouTube... siellä... videoissa kertomassa, että... mistä haluaisitte, että tekisin taas jossain vaiheessa tässä videota jostain elokuvasta videota, mitä en ole kattonut enkä nähnyt tai ja silleen. Mut joo. Se on taas sitten seuraavaan kertaan uutta aihetta ja videota sitten taas, että se on... Eli morjens!